Kiitoksia, rouva puhemies. On aivan totta, että tämä kysymys eurooppalaista hätänumerosta 112 on erittäin ajankohtainen ja tärkeä. Parlamenttihan teki tästä päätöksen 5. heinäkuuta 2011 ja näin ollen ollaan odotettu, että se lähtisi asianmukaisesti toimimaan sitten eri puolilla Eurooppaa, mutta tämä täytäntöönpano on viivästynyt ja tietenkin tässä on se iso kysymys meillä komission suuntaan, miksi. Kysymys on kuitenkin erittäin tärkeästi EU-kansalaisten turvallisuudesta. Varsinkin erityistilanteissa katastrofin yllättäessä tarvitaan toimiva järjestelmä, jonka kansalaiset yleisesti tietävät ja tuntevat ja näin ollen, joka myöskin sitten takaa avun nopeasti ja luotettavasti. Kun tarvitaan apua, niin kansalaiset on pystyttävä luottamaan siihen, että se järjestelmä myöskin toimii ja että se on sujuva. Ja voi sanoa näin, että monta kertaa näissä tilanteissa, kun tätä järjestelmää tarvitaan, on todella tosi kysymyksessä, on kysymyksessä ihmisten terveys tai jopa henki. Myöskin se on muistettava, että liikkuvuus on yksi iso asia tämän päivän Euroopan unionissa. Meillä on vapaa liikkuvuus ja senkin vuoksi on erittäin tärkeää, että näitä 112-palveluja kehitetään. Nimittäin on tärkeää se myös, että EU-kansalaiset voivat saada ainakin muutamalla kielellä sen palvelun. Näin tiedän suomalaisena, että kun täällä Ranskassa esimerkiksi pyrkii saamaan palveluja, niin täällä ei saa yleensä millään muulla kielellä kuin ranskalla. Ja olisi tärkeää kyllä, että noissa keskuksissa olevat ihmiset, jotka ovat 112-numeropalveluksessa, he voisivat puhua ainakin englantia, saksaa, ranskaa, näitä suurimpia eurooppalaisia kieliä, eikä niin, että heidän kielitaitonsa on myöskin rajattu. Tähän olisi sekä hyvä myöskin kiinnittää huomiota, koska se on tärkeä asia. Toki jokaisessa jäsenmaassa on sitten saatava palvelu kaikilla virallisilla kielillä, ja on siis tarkoitan jäsenmaan virallisella kielellä, niin kuin Suomessa suomeksi, ruotsiksi ja saameksi, mutta lähtökohtaisesti myöskin olisi hyvä, että tämä kielikysymys huomioitaisiin ja sitä kautta se pystyisi palvelemaan laajemmin. Tarvitaan siis myöskin tehokkaampaa tiedottamista tästä asiasta, että kaikille ihmisille tulee tietoon, että on olemassa tämä 112-palvelu. Tällä hetkellä nuo tutkimukset kertoo, että yllättävän vähän, vain jopa noin puolet Euroopan unionin kansalaista tietävät tämän palvelun. Ja tässäkin suhteessa toivon, että komissio sitten nopeasti laittaa asian täytäntöön ja myöskin tehostaa tätä tiedottamista.